pakka sekaisin, kun ei mene suunnitelman mukaan. Joo, mennään sinne vihreälle mieluummin. No. Eihän tossa, jos me aloitetaan tuo purkkopuoli, niin meidän ei niinku tarvii oikeesti edes jäädä siihen vittu joen rantaan. Se on niinku heti tuoda vähän enemmän pois sieltä. Se on vaan saatan depsi-optimoisin takia se fiksuuta. Sillä nyt ei vittu mitään merkitystä tässä. Joo, ei sitä kannata ihan tuolla reunassa pikku. Niin, kun tullut ne lopulle alkaa, sitä ei pitää se joutuu joka tapauksessa meleet menee niillä. No niin, tai sit kun vittu vaihdetaan sitä vittu face, että angstaa sitä, että on tää vittu fail outboarding, niin se vielä vedetään vittu aina loppuun asti. Ja vittu tossa on niin vittu vaikeeta. Se, että mä haluttavaa, että sä et tankkaa siellä lätäkössä seisoen. Se vittuukaan väli vedetään me vihreä eka, jos me vedetään toi sama kompo kuitenkin. No eikö se pointti oli, että sitä ei veetäis ollenkaan. No miksi vittu me ei vedetä tota? Siis toi on vittu varmaan kaikista helpoin. No siinä taas kuoli ihmisiä. Niin, mä kuolin ainakin ihan omaa tyhmyyttä, kun mä vedin dippusen matchikin, mutta mä en vetänytkään sitä. Jos se olisi helpoin kompo, niin miksi kaikki suosittelee sitä jätetään viimeiseksi? No varmaan just sen takia, en mä usko, että kaikki, koska siis tää on niinku nimenomaan, tässä on eniten vapaata aikaa tehdä DPS:ää tähän pomoon. Yleisesti ottaen. Miten on kehitysvammaisenkin tässä. Niin. Mun mielestä toi mikä tossa nyt äsken tuli, toi vitu puuli, missä on toi vitu tankilla se räjähdys. Mun mielestä se on niinku potentiaalisesti iso depsilossa, koska... No ei se oo kovin iso depsilossa, siis sekä... Kyllä mä sanoisin, että tää on ellei kaikista vaikea, mutta koska te ootte nyt 2 jääräpäätä, että haluat pitää muuta kokeilla kuin tätä maailman tappiin asti, niin vetää nyt sitten tällä. Siis otetaan sitä bossia vaan heti sen hypyn jälkeen, otetaan sitä pois täältä niinku lätäkän reunasta. Se riittää se homma. Meidän pitää kuitenkin kiteä sitä tonne vittu toiselle puolelle. Nyt kun se hyppäs vittu väärälle puolelle, niin sekin kusi ihan vitusti, kun jengi olettiin, että nyt mennään toisen position mukaan. Kun joillain pelaajilla on eri merkit niinku eri noissa faceissä. En mä sua Reijo mitenkään, tai siis mitenkään puhuin lähinnä Facesta ja Vyvistä. Mä vaan vittu ymmärrän, miten vittu tässä kuolee joku vittu hunteri johonkin vittu puuli. No. 2 kertaa viime puulit vai edellisessä? Mä vaan ymmärrän miksi... Äsken kuoli vaan Feiska. Mennään siis pelaa, olkaa hiljaa. Mä oon ihan omaa tyhmyyttäni, kun mä vittu vetänyt niin. Cooldownin päälle. Mitäs nyt enempää kannata valita? No ei kannata, mutta mä sanon silti, no älä nyt valita sit enää. No valita. 4, 3, 2, 1. Jos yksikin jätkä vielä vipee niihin globuleihin, niin sit mä sanon, että me vaihdetaan tää aloituspotti ja sillä se... Joo, vittu vaihtaa saatana raidipäivää siinä.